tässä onkin justiin kahvit tulon päällä, jos vaikka voittaisin tämän Xboxin, johon on näitä nimmareita kirjattu tuohon koneen päälle. Ja tää on tosiaan tää Quantum Break Bundle. Ja tosiaan Remedyltä sitten lähtee suoraan tämä, jos tämä voittaa posteja. Tähän ei tule päälle, että ne kuuluu tähän. Nämä menee sitten johonkin syöpätutkimuksiin vissiinkin nämä rahat, näin mä ymmärsin. Tän näköinen olisi sitten se kone, eli aivan tämä valkoinen Xbox One 500 gigainen ja tuossa on ne nimmarit ja ton näköinen on sitten se paketti. Tässä ja sitten siinä on se valkoinen ohjaan mukana ja sitten Quantum Break ja Alan Wake tulo sitten digitaalisena. Täällä on tosiaan tämä, että tällaisiin syöpätutkimuksiin menee rahat ja tuollakin on sitten mainittuna. Tämmöinen paketti tällä kertaa. Olishan se hienoa voittaa. Täällä luko, että tämä lähetetään sitten tuolta Espoosta. Parikymmentä minuuttia. Siinä on vielä aikaa, että saa nähdä kuinka käy. Tässä on toinenkin huutaja ollut mun lisäksi, mutta mä oon ainakin tällä hetkellä johdossa. Ei muuta kuin odottelemaan. Siinä se sitten olisi, eli tämä tuli voitettua ja hinta sille tuli 460€ tämänhetkisen kurssin mukaan. Mä aion tehdä unboxauksen tästä kyseisestä konsolista ja tästä bundlesta mun YouTube-kanavalle. Ja mä aion vielä ottaa Remedyyn yhteyttä ja kysyä, että ovatko he kiinnostuneet mistään pienestä giveaway-tapahtumasta, että tässä sitten samalla voisin tehdä sen pienen kilpailun, jossa voi sitten voittaa jotain Remedyn tuotteita. Mutta tästä nyt ei sen kummemmin vielä mitään tietoa. Mä koitan tämän maksella tässä tämän kuun aikana ja päästään sitten unboxaamaan. Se on morjens.